Morjens, morjens! Tervetuloa video unboxeriin ja tuota noin, niin se on jakso numero 6 kautta 2019. Ja tämän jakson tekee erikoiseksi se, että viimeinkin minun massiivinen juustolaatikko-urakka päättyy tänään. Siis tässä mulla on viimeinen näistä juustolaatikoista. Ja jos joku ei tiedä, mikä on nämä juustolaatikot, niin tuota... No siinä on tota montako laatikkoa, parikytä. Ei, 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 ei. Ei, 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 ei. Siinä on lisää laatikoita. Voi perkele, siellä on taas lisää laatikoita ja sitten vittu soikoon siinä on. Huh, uh, uh, Kyllä, jumalauta, nyt on filmilaatikoita te olette saattanut ehkä kuulla huhuja tuossa mun, tuolta Facebook-sivulta, että on taas vähän haettu juustolaatikkoa. Niin, tässä sitä herkkua olisi sitten taas, kyllä. tavalla, että niitä sitten tuli haettua, haittua sitten joku sata, sata, tuota noin niin tuolta, tuolta sitten vähän tuolta paikkakunnalta. Ja mulla on nyt tässä joku pari, pari vuotta mennyt tässä, kun mä oon näitä unboxannut, että näitä jaksoihan on sitten tullut jo, Hienosti toista sataa kyllä niin kuin näitä unboxereita, että jos on katsomatta, niin menkää ihmeessä katsomaan, koska niin kuin... sitä matskua kyllä on paljon. Joo, mutta siinä se on, viimeinen samettiin verhottu juustolaatikko, ja sisältö on kyllä ehdottomasti kyllä sangen maukas, Mutta ennen kuin mennään unboxaamaan, niin... Haluan sanoa sen, että tuota, ohjelmisto ei suinkaan lopu. Älkää pistäkö kanavaa pois tilauksesta. Ja jos et ole vielä tilannut, niin tilatkaa kanava. Sillä ensi viikolla meillä on taas live-lähetys. Ja tota, noin yleisen toiveista me pelaamme live-lähetyksessä elokuva-aiheisia lisenssipelejä. Ja mulle tulee vieraaksi pari jätkää. Jotkut ehkä saattaa ne tunnistaa. Se on Rauli ja Karo. Hikiset leffanörtit tulevat pelaamaan. Tuota noin, niin pelataan vähän emulaattorilla tuossa pelejä ja konsolipelejä ja tuota noin, niin, ää, aihehan tietysti Arnold Schwarzenegger. <laughs> Me hikinset leffaneurit puhutaan aina Arnold Schwarzeneggerista, joten miksi ei sitten pelattaisi myös Arnold Schwarzenegger-aiheisia pelejä. Jees, mutta tulkaa hei ensi lauantaina tsekkaamaan se ja tuota noin niin tota, mitäs muuta mun piti sanoa, niin ja sen live jälkeen sitten mulla on monta tota, leffa, leffa monta kattausta, niin, niin kun esittämättä niitä on ainakin neljä jaksoa, niin niitä mä alan tupsa, sub, tupsauttelen tänne kanavalle, kanavalla, että siinä on hyvä ohjelmisto. Ja sitten se englanninkielinen ohjelma tulee myös, mitä on vähän huhuillut tuossa niinku aikaisemmissa jaksoissa, mutta niin kuin siitä sitten myöhemmin. Yes, no niin, no niin, yes, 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 vittu mun koko päivä iloissa, että mä pääsen avaan tän, koska niin kuin vittu siinä on, siinä on siistiä kama. mutta ei ihan vielä. Tässä on vielä mail cooli saatana ennen sitä. Ja sitten mennään ensin mail läpi. Oi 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 home video, home video. Hän oli halujensa orja. Sinty. Eli home video julkaisu, tämä on joku tämmönen eroottinen filmi, ei oo kauhean kiinnostava filmi, mutta hei, tiedätkö se, mikä, mikä yksi homma niinku päättyy kans tässä jaksossa, niinku vii vittu, tää on niin kuin home niinku siis Viimeinen, mikä multa puuttu hyllystä, tässä on mun homevideot, eli siinä oli toi lemmen janoiset kung fu, kung fu taistelija, kaikki likoon, viidakon tappajat ja tietysti for your height only. Ja tää tulee siihen niitten kanssa, Cindy. Ui, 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 siinä on koko sarja, tai ainakin se, mitä tiedetään sarjasta. Eli mä perustan tän tietoni, siis mitä fix galleriasta löytyy, eikä siellä, siellä näitten... YKK seitsemän niin, kasetin lisäksi muita homevideo-julkaisuja. Eiköhän ole turvallista sanoa, että siinä on koko hieno sarja. En tiedä yhtään, siis tää on tosi pieni julkaisija tää homevideo. Ja niin kun näyttää, että ne on viehtynyt julkaisemaan just tätä itämaista kamaa. Tietysti hieno For Your Height Only, ei esittelyä kaipaa. Se oli mulla jossain... <coughs> Kymmenen jaksoa takaperi oli Supersäkissä, käykää katsomaan noita vanhoja. Ja... Viidakon tappajat oli myös niinku kaukoita toimintaa, samoin kuin kaikki likoon tässä, mutta tosi tylsä kansi, mutta hauska leffa. Ja tietysti sitten Kung Fu taistelija on, on kovaa kamaa ja, ja tuota noin, sen sisarfilmi Kung Fu. Ja nämä on kaikki kaukoita akselia ja sitten nää, nä tota, tota ne on sitten jotain, mitä mä en oo kattonut. Mä oon noin Kung Fu kattonut, mutta en minä erotiikkaa oo kattonut, koska minä on. Siveellinen poika, minä en semmosia katso. Jes, no niin, mennään eteenpäin. Prätkä jengi Vilmi, Hells Angels, angels Tien paholaiset. Anne Margaret, Joe Namath. And William Falconetti-Smith. Hurjin kaikesta, lyömätön vauhti, epos Kalifornian hurjapäistä. Hells Angels, Tien paholaiset. Joo, tää on Nordic Video-julkaisu, astetta harvinaisempi filmi, kyllä. Ja tuota noin niin, äh, on ollut vähän aikaa hakusessa kyllä ja onneksi onneks on tota niin, onneksi on, oi oi oi, nyt saa saapunut hyllyyn se. Ja tää oli tota noin, niin, e, tuli Terolta tuolta ja tää kyseessä oli betakasetti ja hei missä se lappu on, mitä Tero aina Taisi olla mun pöydällä tässä, joo mennään hakemaan tää lappu. Hän kirjoittaa, että tuota noin, niin tämä filmi, tämä filmi. Hyvä kuva, Kunto tarkastettu kuvakelauksella, LG-nauhurilla. No niin, Videscreen, kyllä. Ei kun tää ei kyllä muuten ole, ei, ei kai LG valmistanut Betamax-nauhureita, kyllä. Eikä tää ole Videscreen, kun toi lappu kuuluu varmaan johonkin toiseen, heitetään se Mutta joo, hyvässä kunnossa oli ja hyvä, hyvä julkaisu, kyllä kaikin puolin täytyy katsoa. Mielenkiintoinen leffa. Ai ai ai. Sitten meillä oli vielä yksi, hei, Survive. Tämä on tämä kannibaalifilmi, tota, missä nämä tota, tipahtaa sillä lentokoneonnettomuus tapahtuu ja nämä tipahtaa sinne vuoristoon ja joutuu ilmeisesti syömään toisiansa sitten. Olen nähnyt joskus, tämä on tämmönen draama-elokuva ehkä enemmänkin, eikä mitään, niin siis, mitään eksploitaatioa vissiinkään. Tota, vai sekoitaanko mä Ei, tämä on Rene filmi eli sitten tämä on exploitaatio. Eli siis René Cardonahan on se espanjala, ei meksikolainen elokuvaohjaaja, joka on muun muassa ohjannut myös Tintoreran. No, ellei nyt ihan väärin muista. Joo, se on kyllä laadun tae, kyllä, että ehdottomasti kaikki Rini Cardonan filmit mitä kannattaa katsoa. Tää oli kyseessä, oli Torn -Emi VHS ja halvalla sain, koska tässä on nauha, nauha irronnut, mutta se on helppo, helppo korjata kyllä sitten varmasti. Tuota, mä pistän tuon matsin asian, diili siitä, että se saa multa VHS-rippejä. Sit se auttaa mua näitä. No, sitä huomaatte, se on Joo, ei oo vaikee korjata. Ei mitään, ei mitään hätää, ei mitään hämminkiä siinä. Mutta sitten! Oi, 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 nyt se on! Nyt siinä on! Se viimeinen laatikko. Ja tämä on juhlahetki. Mm. Kuka arvaa, mitä mä juon? Saatte heittää sinne chattiin tai, tai tuota, kommentteihin viesti. Jes! Mutta nyt lähtee viimeinen juustolaatikko. I ah. Joo! Ai! Sitten lähtee! Sitten lähtee! Sitten perhana lähtee! Joo! uui, jatketaan Thorn Emillä, eli Warlords of Atlantis, joo, hauska seikkailufilmi, kattelin sen vähän aika sitten, tota, ja tota, ihan hauska, siis tämmönen Jules Verneläinen, vaikka siis tää on kyllä Edgar Reis, Reis Burroughsin, vai tota, se Tartsanin kirjoittaja, vai kuka se oli, e, joo, Edgar Rice Burroughs, niin sen kirjoittama, ja tuota noin, niin, tai sen kirjaan perustuva, ja tää on tämmönen, niinku, vähän tämmönen Steam, voiko sitä sanoa, voisiko sitä sanoa Steampunk-tyyliseksi? Tuommoista 1800-luvun skifiä, no eikö se just Steampunkia ole? Niin sen, sen tyylinen skifi-filmi, missä nämä tota, merimiehet menee, menee tota, sukelluskellulla ja sitten ne löytää Atlantiksen sieltä ja sitten kaikki, siellä on monstereita ja kaikkeen ne joutuu. Aika perus, perus seikkailuelokuva, mutta näissä on jotain hauskaa tämmöistä sympaattista nostalgiaa kyllä näistä tämmöisissä. Ja hieno kansi kyllä täytyy sanoa, että niinku... On, on, kyllä hieno. Ja tää kyseessä on betanauha, kyllä. Ja oli vähän ehkä huonosti kaapannut se. Mä katsoin siis se kaapatun versio, mitä mulla oli. Ään tarvii varmaan uudestaan kaapata. Siis se oli, koska mulla on beta mitä mulla on, niin ei ole automaattitrackkäystä, niin ei tietenkään. Niin, tota, no, se oli vähän huonosti ollut se tracking siinä, että niinku, sillä niinku, puolen minuutin välein siinä meni semmoinen tyhmä sahalaito. Mutta se tarvii, tarvii uudestaan kaapata sitten. No big deal. Mutta joo, hyvä, hyvä filmi, kannattaa katsoa. Ja harvinainen Tornemin julkaisu. Ja hei, siis vielä se piti sanoa, että tässä laatikossa, mitä mä nyt unboxaan, tämä mikä mä oon jättänyt viimeiseksi, niin mä oon, mä oon vähän niin kuin kerännyt tässä tiedätkö, niin kuin, ton, niin kuin kevään, kesän ja syksyn aikana siihen niin kuin tämmöisiä, Just nimenomaan tätä viimeistä jaksoa silmällä pitäen, tämmöstä niinku best of the best laatikkoa. Mä oon pistänyt vähän niinku syrjään sinne semmosia parhaimpia. Eli näin on ollut alun perin tässä juustolaatikossa, vaan niinku mä oon kerännyt niitä ja teidän nautinnon maksimoimiseksi. Joo, sitten te Jupiter -menace. ui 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 ui. Did you know that the end of the world has begun? Yes! Täällä on näitä tämmösiä niin huuhaa dokumentteja, mitä tehtiin 70-luvulla jostain syystä siis paljon. Siis tämmösiä justiin että end of days, niinku lopunajat koittaa ja tämmösiä niin hyvin pessimistisiä juttuja. Tässä on mun mielestä, George Kennedy on juontamassa tätä. Ja tota noin, niin en tiedä mikähän tässä oli, ehkä, ehkä niin kuin se Amerikkaa vaivaava pessimismi oli silloin 70-luvulla, ennen kuin Reagan tuli valtaan, niin... Niin, tota no, niin oli semmoinen alemmuuskompleksi, ja näitä tuotettiin sitten paljon, näitä tämmöisiä Jupiter-filmejä, tai siis sen tyylisiä tämmöisiä, missä maailma tuhoutuu, ja ennustukset tulee toteen, ja jiene, jiene, mutta niin kuin mitä mä tässä horisen, en mä nyt ole asian alan asiantuntija, sen enempää. Mutta niin kuin, hieno kansi jälleen kerran tässä ja jälleen kerran Thorn emin julkaisu. En ole katsonut vielä tätä, mutta tää kyllä tarvii pistää. Itse asiassa, mutta täytyy pistää sen katsottavat filmit listalle, mikä mulla löytyy sieltä Videospaceista. Joo, se pitää pistää sinne, koska tämä kiinnostaa ehdottomasti. Joo. Ja myös tässä oli kyseessä vetanauha, kyllä oli. Ja niinku kuten tämä edellinen, myös tämä Jupiter Menaseni niin on, on, hyvin, hyvin kyllä harvinainen. harvinainen julkaisu kyllä, että niin näitä saa kyllä etsiä kissojen ja koirien kanssa, jos, jos meinaa tuota noin niin, niin hommata tämmöisiä kasetteita. En muista, onko näitä tullut mulle niin VHS-nä vastaan kumpaakaan. Hei, ja sitten oli vielä, vielä oli lisää, lisää tota noin, niin vähän vastaavaa settiä Torn Emilta jälleen kerran. A Fantasy Adventure by the Master of the Special Effects. Starring Vincent Price, David Thompson, Tab Hunter, Susan Hart, John Mesugen, Director by Jacques Tournay. Joo, eli City Under the Sea. Ja unohtumaton ja todella vaikuttava elokuva klassikko huutomerkki. Meidän kaupunki paljastuu, kun hälytyskellot julistavat kuolemaa. Punaiset varoitusvalot hehkuvat aaltojen alla ja myrskyn piiskavalle korvallin rannikolle huhtoutuu ruumis. Nuori amerikkalainen, joka tutkii näitä merkillisiä ilmiöitä, sattuu vilahdokselta näkemään hirvittävän meriolennon. Kun hän yrittää pyydystää tämän hirviön merinialaiseen hänet ja hänen koomikko ystävänsä alas merinalaisen luolien ja temppelien kuningaskuntaan jo, jonka on pelottava Vincent Price ja niin tarina alkaa. Oh, tota, City Under the Sea, Edgar Allan poon tarina. Eli hyvin samankaltainen lähtökohta kuin tässä Warlords of Atlantics. Itse asiassa juoni on melkein samanlainen kuin tässä Atlantiksessa. Että niin tämä tarvii erittäin katsoa että Niin sanotusti sisarfilmi tämä, tämä sitten tämä. No ainakin idealtaan, joo. En tiedä miltä vuodelta tämä on. 83 on julkaistu, mutta 65 vuodelta. Tää taisi olla 78 tai jotain. Joo, 78. Eli tämä on vähän niinku remake tästä. No en mä tiedä. Ei niillä tuskin niillä ole mitään, tekemistä toistensa kanssa. Kuhan puhun paskaa tässä lämpimiksi. Mutta niinku aijaa, hienot Horn Emi kolmikko siinä. Kyllä, niinku vai mitä sanotte? Kyllä, upeita, tämmöistä äh, steampunk, steampunk, science fictionia. Ja tämmönen varoittava dokumentti lopun ajoista. Ai, ai, ai. Mm, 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 mm. Yeah. Sitten alkaa. Ei ala, vaan jatkuu. Superkärryn kameliralli. Ja kyllä, tämä on julkaissut. Kolmos kanava. Kaikki, jotka tätä YouTube-kanavaa seuraa ja ovat katselleet minun Unboxeri-videoita, eivät varmaan ole voineet välttyä siltä, että mä aina hehkutan kolmos kanavaa. Eli siis tää on tämmönen öö, julkaisija, suomalainen videojulkaisija, jolla on poikkeuksellisen hienoja kansitaiteita. Tää ei kyllä ehkä ole yksi näistä hienoista kansitaiteista, tässä ne on ollut vähän laiskoja. Mutta niin kuin, näitä mulla on hyllyssä jonkun, jonkun verran, ja se mikä tekee näistä myöskin sellaista mainitsemisen arvoisia, että ne on yleensä tosi harvinaisia, että niin kuin näitä julkaistiin silloin joskus. Tiedätkö, vähän ennen videolakia, tai siinä niin kuin joskus 80-luvun loppupuolella näitä tultiin, mutta nämä filmit on yleensä vähän semmoisia sekundakamaa ja, ja niin semmoisia, mitä on aikaisemmin julkaistu, B-elokuvia, Ö-elokuvia pikemminkin. Ja niin kuin vuokraajat ja vuokraamot oli siihen aikaan jo, niin jo vähän valve, valveutuneita siihen, että mikä tahansa paska ei enää kelvannu. Ja siis mä veikkaan, että näitä on myyty, siis myyty vuokralle niin kuin tosi vähän pieniä määriä, tiedätkö? ne on varmaan ehkä, on saattaa, että ne on tehty pieniä painoksia tai sitten jopa tuhottune. Mutta siinä on paljon, kolmoskanavalla on paljon semmoisia titteleitä, mitä me nähtiin siellä, kun me oltiin siellä tuolla kavan luolassa, luolassa käymässä. Siellä oli semmoisia kappaleita, mitä edes, Mikakaan ei ole ikinä nähnyt eikä sillä ollut niitä. Että siis siellä on varmasti on kolmas kanavalta vielä löytämättä niitä niin kuin Mutta joo, tämä on joku tämmöinen, mitä länsisaksalainen komediasarja, tämä Superkärry ja Kameliralli. Että tota, tämä on, on, näitä, tää on näitä, nämä on nähty, nämä on nähty nämä hommat. Kyllä joo, tai no en ole nähnyt, mutta niin kuin, ei ole kyllä sellainen Ehkä elokuva, mikä henkilökohtaisesti olisi sieltä niin kuin mulle kiinnostavimmista päästä. Mm -mm. Ei oo, ei te. Ja sitten toinen harvinainen julkaisija, kyllä. Tää on myös mun yksi lempari julkaisijoita. Paljastetaan se tästä. Ui ui ui, ui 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 Eldorado perkele, Eldorado video. Ui niin. oi oi oi, Tom Magnum Selleck ja Jerry Reed in. Highway Action, mahtava kansi taas, perkele Eldorado-video, kyllä nussi anteeksi panee parastaan kyllä jo, Highway Action. Ko kaverukset J.D., Jerry Reed ja William Eubanks, Tom Magnum Sellet, seikkailut pääasiassa mielessään raha ja tytöt. Menossa kaatuu talot ja Stingray Corvettekin joutuu hakemaan suojaa luodelta talon sisältä. Eikä kiir kiireessä ovia auta, sattumalta kaverit joutuvat ratkomaan kadonneen laulojen arvotusta. Tule mukaan seikkailuun, no perhana viekö, mikä kutsu, täytyy kyllä katsoa tää. Ja niin tämä Eldorado-video on kuuluisa kyllä näistä hauskoista kansista. Mennään nopeasti katsomaan tämä mun Eldorado-osasto tässä. Että niin kun tässähän on. tää on ihan, ihan, legendaarinen. Tää on mun ehkä henkilökohtainen suosikki, tää taistelu elämästä. Ja sitten tietysti on kuoleman metsästäjät. Ja pedon on kuoltava kauhujen talo. Budja Low, Appot ja Kostello, murhamusiikki kaupungissa. Nyt tulee Haive Action. Ai niin, tässä oli tää ylähylly vielä siinä on julma intohimo, pukki Tirolissa, Nakuilu Ipitsalla, pako helvetistä, Joukko sekä Kiinan pommi. Siinä on Eldoradoa ker kerrakseen. Hyvien filmien todellinen Eldorado on tämä, tämä julkaisija, kyllä. Oi, oi, oi. Ja toikin olisi kyllä, mulla, mulla oli, se, tämä oli niinku sillä, mulla niinku menossa supersäkkiin, niin mä olisin käsitellyt sen erikseen, mutta, mutta sitten kuitenkin sieltä tuli parempia tielle. Ja tota noin, niin mä ajattelin, se sitten oli täällä Best of the Best-laatikossa sitten, että piti se siellä sitten käsitellä. Mutta niinku parempi, parempi näin kuin ei ollenkaan, vittu jees. Ja sitten jälleen huippu, super upea huippujulkaisija. Aivan mahtava tämäkin kyllä. Ja sehän on tietysti niinku ruotsalainen tricks video kyllä. Akva gevaert. Joo. En lift till helvetet. Hans lista över öffren blev större och större och större. Okei. Ok okay. En liv till helvetet, eli Hitchhike to Hell, Nancy Adams on, äh, mitä, kääntänyt vaan, mitä, ei kun laulaa laulu, joo, tää on ruottiksi tää kannet, saatana, en mä mitään ruottia osaa. Mutta niinku siis, vaikka nämä kannet on ruottiksi, niin siis kyllä tää on ihan suomalainen kasetti, tässähän on pieni tarra sitten, on, on tota noin, niin, Jännitysilmo-elokuva Liftari murhaajasta. Tässä on niinku sen verran pistetty niinku tekstiä ja sitten kesto 90 minuuttia. Suomen kielen teksti kielletty lapsilta. Joo, long film po videokasset. Mutta joo, siis tricks on kyllä hyvin, hyvin tota harvinaisia julkaisuja on. Tossahan näkyy mun meikäläisen triksit tossa. Käydä sekin tosta, tosta läpi. Soul Hustler, Smartest Western. Flavia den blodiga hämden ja talo, talo puiston perällä. Tämä on, niinku, tää on niinku mun, mun, suosikki trikseistä kyllä. Tää on kyllä Harleyn tarroilla, mutta niinku, sama julkaisija vissiin oli kyseessä. Mutta niinku siinä oli jonkun verran triksiä ja tossa, tässä tulee nyt sitten lisää. Mahtavaa. Tämä, itse leffa, siis en oo katsonut, mutta vaikutti kyllä tosi, tosi tämmöiseltä Grindhouse-meiningiltä kyllä, että niinku, ehdottomasti niin tota noin, niin semmonen, mikä meikäläisen sydäntä lämmittää kyllä, semmonen Greenhouse Tarantino-tyylinen revittely. Yeah! No lift till helvet. Sitten, nyt sitten itse asiaan, mitä mä oon tässä koko viikon mainostellut videospace. kun ei vaan mun Facebook-sivulla. Eli mä lupailen, että niinku nyt on niinku, tiedätkö, Ai, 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 nyt on kova kamaa. Tässä tulee jälleen kerran mun suosikki julkaisin. Itse asiassa tää jaksoa voi oikeastaan kutsua niinku suosikki mutta tämä niin kun... Tää on kova. Eli Vestron Video International. Yes. Sudden Death, makea kosto. Ui, ui, hieno kansi, mahtava kansi. Hän koki jää vääryyttä ja janosi kostoa Pirusoikoon, Se oli kyllä kova. Kovasti tehty kyllä. Sudden Dead Makea Kosto. Hän on juuri tilannut hämatkaansa, kun kaksi miestä raiskaa ja pahoinpitelee hänet kaksissa. Kun hän herää sairaalasta, sulhanen vaatii häntä unohtamaan koko asian niin pian kuin on mahdollista. Vittu mikä Poliisien mielenkiinto ja mahdollisuudet miesten kiinni saamiseksi vaikuttaa myös melko vähäiseltä. Nainen onnistui pääsemään käsiksi poliisien rikosterekisterin ja jäljittäjä itse vapaina liikkuvat pahoinpitelijänsä. Yön pimeydessä hän lunastaa velkansa takaisin. Ui, ui, ui. Oi, oi, no niin. Mutta joo, tää on siis tämmönen vigilante filmi. Saattaa olla leikattu. Mä en muista, mä en kattonut, mutta tässä oli se huono puoli. Että tota, tää oli kyllä paskana. Tää, on Made in Germany nauha ja perkele akva. Perkeleen akva, saakeli runkkarit. Saatanan runkkarit! Ne taas on pilannut tän niinku, siis mä en pystynyt tätä kaappaan, että niinku, siis koko ajan niinku, meni, meni justiin niinku lumisateeksi ja niinku, ei saanut mitään selvää kuvasta. Ja niinku, mitä mä oon viime aikoissa tehnyt, niin te tiedätte, mitä silloin tapahtuu, nimittäin Ha! Ei vittu, ei, mulla ei, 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 ei riitä, tiekkö, niin kun, ei riitä sisua. Vestronit, niin kun, niitä mä en viitti kyllä murskata tohjoks tohon lattialle. Siis niin kun, uudemmat myyntikasetit, ja jotkut halpisnauhat mä voin paskoa tohon, mutta niin kun, ei, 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 vestronia en, su, en, en pysty niin kun, rikkomaan, koska niin kun, nämä on rahan arvosta kamaa, arvokasta, arvokasta nauhaa, harvinaista nauhaa, hyviä leffoja. Ja myös muutenkin kenties tulee tulevaisuudessa niin joku keino millä pystyy lukemaan nämä hajoavatkin Akfan paskanauhat tiedätkö? no en mä, mä en kyllä niinku tietkö laskisi sen varaa mutta niinku Kuka ties? En, en viitti rikko. Mutta niin semmonen tarina oli Sudden Death. Se oli, se oli vähän huonossa, kun sain kyllä niin kuin myyjältä. Kiitos sinne vaan tota, Lukalle. Sain, sain, kyllä tosi reilusti. Sain rahat kyllä takaisin siinä. Eikä mitään kumme, kummempaa damagea tapahtunut. Mutta niin, kyllä se harmittaa. Meinaa niin kuin ehdottomasti niin kyllä mun mielestä niin kuin kiinnostava kasetti ja kiinnostavan tuntunut filmi. Hm. No, ei mahda mitään, mutta niin seuraava oli hyvässä kunnossa ja niin erinomainen filmi, todella mainio, tästä mulla onkin jonkin verran sanottava. Eli Vestron alkuperäisversio, pieni kauhukauppa, kyllä, The Little Shop of Horrors, nyt väreissä. Jack Nicholson ensimmäisessä elokuvan roolissa. Oi, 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 o Jees, joku saakelin sikahomo on tota, no, niin sutannut tähän joku dracula Jack Nicholsonille. Ja sitten tässä on tyhmästi nämä videomaailmat, 10 markkaa tarrakki. Mutta niinku, nämä tarrat kyllä luo vähän jo, ne, ne luo jo omaa tunnelmaansa siitä perhana. Ja tää kansi on kyllä tehty ihan niinku, tällä niin Jack Nicholsonin kuuluisuudella rahastaakseen, koska niinku, itse asiassa Jack Nicholson esiintyy tässä hyvin vähän, se on yhdessä kohtauksessa. Se oli se, kun se menee sen hammaslääkärille, se on Se on itse asiassa hauska kohtaus, se on niinku tosi. Se nauttii tosi paljon niin kuin kivusta, mitä hammaslääkäri sille tuottaa. Mutta ne, kun, siis Jack Nicholson ei muuten muuten tässä esiin. Mutta se on kyllä totta, että, että se on. Tämä on Nicholsonin ensimmäinen leffa. Dekähän se meni sillä lailla, että oliko se joku Roger Cormanin kaveri tai jotain? Ja siis se... Jotenkin meni vähän niin kuin vahingossa siihen leffaan ja sitten siitä on, tästä tuli legendaarinen näyttelijäura kyllä tästä miehestä. Kulttifilmien klassikko vihdoin videolla nyt väreissä. Tämä on varmaan samana vuonna julkaistu, kun tuli se pieni kauhukauppa, se remake, se musikaali. Tota, sitä mä en ole vieläkään nähnyt, mä haluaisin nähdä, mutta tämä niin on varmaan niin kun tuotu just sen takia, että niin kun nyt tuli tämä uusi versio, että niin kun ihmiset haluaa katsoa tämän vanhan. Ja tämä on mukavan pituinen leffa. Mä, se just vissiin kesälläkö mä katsoin. Se on niinku vähän reilu tunnin. Äh, Onko se nyt, äh, 70 minuuttia? Joo, vähän päälle 70 minuuttia. Eli todellakin helppo katsoa. Pystyy vaikka päälteen, seison seisoon katteleen se. Ja siis niinku, tässä on idea. Se siis, niinku, tosi pienellä... Te- Budjelle tehty. Oliko se niin, oli viikossa kuvattu vai parissa kolmessa päivässä tai jotain? niinku aivan huikeita suoritusta kyllä niinku, tota, noin, Roger Cormanilta, joka oikeastaan ehkä on Roger Cormanin ehkä niin kuin kuuluisimpia filmejä tämä pieni kauhukauppa sitten, että myöhemmin hän sitten niin kuin se tuotti, tuotti, sitten varmaan satoja filmejä sitten sen lisäksi just tämmöisen saman tyylistämässä halpis, halpis kamo. Ja tekee vissi vieläkin, vieläkin tuottaa filmejä. Kyllä se tuottaa. Mahtava. Erinomaista, erinomaista. Sitten tässä oli taas Vestronia. Menneet unelmat 1, eli kyseessä on siis niinku TV-elokuva tai TV-sarja, mikä on jaettu kahteen osaan. Mulla on vaan menetetyt, menetetyt unelmat 1, joten mä en tiedä, miten sen kakkosessa tapahtuu. Enkä mä kyllä tiedä, mitä ykkösessäkään tapahtuu, koska mä en ole tätä katsonut. Vestron videotuotanto mutta niin vähän tämmöistä niin ei-kiinnostavaa osastoa, koska tää on justiin tätä TV-tuotantoa. Ei näitä, ei näitä, oikein jaksa näitä 80-luvun TV-tuotantoa. Koska niinku, Siis siihen aikaan niin oli ihan eri lailla tehtiin TV-seen kuin nykyään. Niin kun nyt on Netflix, HBO tykittää tosi kovaa kamaa yleensä. Tosi kovaa kamaa niin kun, siis TV-ruutuihin, TV mutta siihen aikaan oli eri, että siihen tuotannot oli paljon, paljon vaatimattomampia. ja Ne oli semmoista bulkkikamaa enemmänkin. On siellä ehkä jotain klassikoita, mutta... Mutta niin kuin pääasiassa se oli vähän, ei läheskään niin hyvää kamaa, mitä nykyään tulee sitten. Mutta menneistä ule, unelmista en sen enempää osaa sanoa. Paitsi, että se on hieno Vestron videon kasetti. Kyllä. Ui, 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 Roman Polanski, kyllä. Mikä, eli mikä se oli se, Mik, mikä se nyt oli tämä, mikä? Se oli toi, kue, ke, mitä? En mä muista, mikä se alkuperäinen nimi on, mutta niin kuin mikä nyt lukee tossa. Ja tota, joo, en ole nähnyt tätäkään, tätäkään filmiä, mutta vaikuttaa erityisesti kiinnostavalta, koska se on Polanskin filmi ja Polanski on tehnyt hyviä filmejä ennen kuin se joutui maanpakoon sitten usa -astaksi. ja tuli vähän, vähän tämmöinen pedofiliasyyte sitten, niin kuin tuli sille päälle ja eikö se niin kuin vaimokin Mansonin, Mansonin tappaja tappoi, tota, niin Manson, Charles Manson tappoi sen vaimo, tota, joo, se, oli, se oli karmea tapaus silloin 70-luvulla, mutta niin kuin, joo, sitten joutui lähteä pois maasta, kun tuli vähän hiittiä sitten, että joku, no ei, ei siitä sen enempää, mutta siis niinku, kuin... tää jos ei mikä, niin, hmm. Luetaan vähän, mitä tässä. Nancy liftaa Italian rannikolla ja kaksi miestä yrittää tehdä hänelle väkivaltaa autossaan, eli rapistista on kyse. Nancy saa yö suuresta huvilasta, jossa asuu joukko mitä eriskummallisimpia ihmisiä. Alex, eläkkeelle vetäytynyt sutenööri, huvilan omistajan velipoika. Öö, Josep Noblart, jolle on tirkistetty koituu kohtaluttaaksi. Myös joka solmii nänsin vaatteet joka yö. Giovanni, pappi, joka ui meressä ja mumisee päivät päästään uskonnollisia lattauksia. Toby ja Jimmy. Gangsteripari, joiden pakkomielteenä ovat ruoka, pöytä, ja seksi. Kaikesta tästä seuraa lukuisia pähkähulluja tapahtumia sekä hyvin yllättävä loppu. Mukava, modernia, enimmäkseen häpeämättömän hauska elokuva. Tämän hävyttömämpää ei voi olla. Eräs polaskin parhaimmista elokuvista. No niin, siinähän sitä faktaa tuli sitten. Onko joku nähnyt sen siellä kotikatsomassa? Kertokaa mulle, onks mikä hyvä leffa? Kertokaa ihmeessä. Uh, uhuh, tässä on vielä. Yöihmiset, Roger Korman tuotantoa. Yhtenä päivänä koulutyttö, seuraavana ilotyttö. Yöihmiset, pimeän kulkijoita, seksin, huumeiden ja rikoksten maailmassa. Hei, mä kattelin tämän sen Street Walking, semmonen VHS-filmi. Ja siis niinku, se on kuulman remake tästä, mikä on tosi erikoista, mutta se oli, se oli kyllä aika heikko, heikko filmi se street walking. Tämä ei nyt heikko, mutta niin kuin, siis tosi keskinkertainen. Mutta niin kyllähän tämä vaikuttaa ihan samalta juonolta, mikä siinä oli, että siis, sijoittuu tämmöiseen sutenöörin maailmaan ja siellä sitten niin kuin, tulee tämmöinen kujanjuokso ja tällä. Mutta niin kuin, ei, se oli vähän yllättävää, että niin kuin, se on vaan tehty mitä viisi vuotta myöhemmin se street walking, että se on sitten. Ei kun tämä oli street mikä se oli se, mikä mä katsoin, Se oli se joku punainen... Red, Lady in Red tai jotain semmoista. En mä tiedä. Käykää katsoa sitä videospace.fi, sieltä se näkyy, että remake of this. Käykää sieltä katsoa, että minkä, miten se nyt meni. Niin, mutta joo, hei, harvinainen kasetti. ja Enkä löytänyt mitään leikkaustietoja, koska nääkin saattaa olla just semmosia kasetteja, missä niinku Vestron videon sakset on saattanut käydä kyllä, mutta niin en löytänyt tietoa suuntaittaa toisen, olisiko tämä leikattu vai leikkaamaton, kyllä. Mutta hieno kasetti yhtä lailla ja hieno, hieno, tota noin niin, hieno aihe, <coughs> jos niin voi sanoa, mutta niin kuin mä sanon siltä. Oi vittu, nyt se kaatu, reik no niin. Alet, ei se mitään, kyllä näitä riittää, aletaan pinon toista. Mikä mahtaa olla supersäkissä? Viimeisen juustolaatikkojakson mikä voisi olla niin, niin tuota noin, niin, niin hieno kasetti, että se on jätetty viimeiseksi. Heittäkää jotain veik veikkauksia siitä. Hmm. Ah, joo. Sitten, oi, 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 oi. Vestron Video International, hänen antanut periksi. Ei mi koskaan eikä mistään hinnasta. Walking Tall, Lahjamaton seriffi. Eli Joe Don Baker 70-luvun elokuvassa Walking Tall. Ja tota, tää on varmaan ihan hyvä filmi, en ole ikinä nähnyt, mutta olin tosi hämmästynyt, että tää oli ilmeisesti peräti kolme minuuttia leikattu, tämä Westron videon suomalainen kasetti. Että mistä mahtaa olla kyse? Miksi ne on mennyt niin vanhaa filmiä leikkaamaan? Eli, eikä siis mä en jotenkin en jaksa uskoa, että tää on mitenkään älyttömän väkivaltainen tää. Walking Tall, mutta niin kuin, pakko se on kai uskoa. Sehän voi olla kyllä, että ne on ehkä ottanut niinku masteri jostain tai jostain, en mä tiedä, mutta niin mitä siinä on tapahtunut, mutta niin, kuin niin siinä ainakin tiedoissa sanottiin, että Kolmisen minuuttia saksittu. Mitä helvetti. Walking Tall on raju ja väkivaltainen kuvaus yhden miehen taistelusta kokonaista kaupunkia vastaan. Jordan Baker on Buford Pusser. Pusser. Legendaarinen sheriffi Tennessin osavaltiosta. Hän päättää puhdistaa kaupunkisen rikollisesta yhdestä, joka rehoittaa valtoimenaan. Apuna Pusserilla on vaimansa ja osavaltion ensimmäinen musta apulaisseriffi. Ja joo, se on semmoinen pusseri. Kertokaa mulle, onko se hyvä. Varmasti siellä kotikatsomassa on joku semmoinen, tota, joka on nähnyt Walking Tall. Ja myös Walking Tall kakkosen ja kolmosen. Näitä on kolme osaa. Tota, no, niin se on ollut niin suosittu sarja. Kertokaa mulle, kannattaako katsoa tämä Joe Dan Bakery 70-luvun toiminta Totta kai kannattaa katsoa. Kyllä minä sen tiedän, mutta mä haluan kuvaa teidän kommentteja. Mennään eteenpäin. Oi, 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 intohimoa ja vaarallista juonittelua yön kuumuudessa. Viime kesä oli tosi kuuma kesä täällä ja mulla oli helvetin kuuma. Ja mä en kyllä niinku tullut ensimmäisenä mieleen, kun mä tässä yöllä pyörin saatana, kun hiki virtas, niin että mä olisin alkanut juonittelee jotain. Eikä, joo, eikä kauheasti intohimo ei, ei kyllä tullut ekana mieleen siinä, että vittu hiki virtaa, saatana. Intohimoa ja vaarallista juonittelua yön kuumuudessa. Bahamasaarella tropiikin lämmössä mies tapaa naisen ensi kerran. Nainen houkuttelee vartalon mystiset silmät miehen tunteen. Palattuaan takaisin Yhdysvaltoihin mies alkaa etsiä tätä elämänsä naista. Kokeneena yksityiseen yksityisen et, etsivänä hän tietää, miten toimia. Mies löytää naisensa jonkin ajan kultua Beverly Hillsistä ja heidän välilleen syntyy kiihkeä suhde. Mutta mies on täysin tietämätön näistä kierroista suunnitelmista, jotka naisen kaunis ulkopuori kätkee taakse. Yhtäkään miehestä aletaan ja yhtäkkiä miestä aletaan jahtaa murhista, jota hänellä on tehnyt ja nainen on kadonnut jäljittäminen. Okei, okay, monen trilleri, trillerin Mutta Westron hoitaa, se oli paljon hoisi ton, ton filmisiä siinä ja mä en osaa sitä sanoa mitään, koska en ole nähnyt. Kissa kuumalla katolla, Tommy Lee Jones ja De, toi Jessica Lang, joo, tämä on ilmeisesti joku klassikkofilmi, joku teatterinäytelmä tai joku tämä kissa kuumalla katolla, ja en, en ole varmasti kyllä nähnyt, mutta niin kuin Jessica Lange on hyvä näyttelijä kyllä, ja tietysti Tommy Lee Jones, mutta tämä on varmaan joku tämmöinen viettelyhomma ja joku semmoinen, koska toi Rip Torni on näköjään tässä kanssa, joo, mutta joo, Edelleen meillä on tässä video videojulkaisu ja todellakaan niin kuin, ei, ole, ei ole mikään houkuttelevampia titteleitä kyllä, mutta niin kuin, kuitenkin myös kannet on näissä, pitää panna merkille, että tämä on tätä Locust Video Group, nämä on ne alkuperäiset kannet, mitä Vestronissa pitäisi olla. Toistaiseksi kaikissa mulla on näissä tällä laatikon filmeissä onkin ollut alkuperäiset mahtava. Ja näissä on hienot nämä, nämä, tota, nämä logot, tässä on tämmöinen pieni hologrammi ja sitten näissä on usein elokuvien alkutekstikin on niin kuin suomeksi, että siinä on semmoinen niin tekstiblanssi, peittää sen englanninkielisen nimen tai minkä kielen ne onkaan ja siinä, siinä tulee suomeksi se käännösteksti. Mä en tiedä toista julkaisijaa, mikä olisi aktiivisesti tehnyt tuommoista, tuleeko teidän mieleen, en tiedä. Mutta jotenkin, vaikka no en mä nyt semmoista tarvi, mutta jotenkin siinä on, siinä on mun mielestä semmoista hieno novelty-tunne, kun se tulee suomeksi se alkuteksti. Ja myös niinku trailereissa, mitä noiden leffojen alussa, niinku ne on trailerikin on sillä pistetty, leffan nimi on pistetty suomen kielen. Ja se on, se on mun mielestä ihan hauska, hauska juttu näissä bestroneissa. Se on tämmönen niinku persoonallinen piirre, kyllä. Sitten hei, meillä on... Poliiskuodin, eli siis mies ase elokuvien Ed on täällä tota noin, niin, ed, tota, seriffinä, eli siis toisin sanoen George Kennedy näyttelee tässä tota noin, seriffiä. Ja tää leffa on joku Mean Dog Blues. Ja ilmeisesti joku toiminta trilleri, jännäri trilleri jostain tuota syvästä etelästä sitten kertoo näistä punaniskoista, kun jotain tapahtuu jossain joo. Tää oli siinä mielessä, tämä kasetti oli, oli tota, mä, ei vittu, siis mä en oikein osannut, siis tää on paskana, joo. Mutta se on sillä jotenkin tosi erikoisella tavalla paskana, että siis kuva on sinänsä ihan hyvä, mutta niin kuin, siis kun mä yritän työntää sen niin nauhuriin sisään sen kasetin, niin se ikään kuin se ei niinku vetää sitä niin kuin nauhaa loppuun asti se vähän auttaa jos sitä niinku löysentää sitä kasettia ja pistää sen sisään mutta sitten se jää niinku kiappuun sillain tota niin kuin se lähtee niin kuin, pyöriin siellä hullun lailla siellä nauhurin sisällä, tiedätkö? se alkaa purkautua niinku sen nauhurin sisään. Tosi erikoinen vika. Mä avasin tän kotelon, siis mä oon oikeasti nähnyt vaivaa tähän. Mä avasin tän perkeleen kotelon ja siis mun mielestä kaikki siellä oli ihan ok, kaikki nämä jouset toimii, kaikki puh puhdistelin sieltä täältä, mutta ei se nyt mitään vaikuttanut. Eli jotenkin se ei vaan niinku, se ei... Se on jotenkin liian kireä tai jotenkin, se ei pyöri oikein se, se niinku kasetti siellä, tai se nauha, sitten kun se menee koneisto. Mutta siis kerran mä sain sen jotenkin sillä että se niinku pyöri ihan, mutta niin se niin jostain 20 minuuttia siitä eteenpäin sain sen pyöriin sinne. Se lähti pyöriin, kyllä mä sain ihan kaapattua, kyllä, mutta sitten kun se kelaa, niin sitten se taas niinku, veti sen ihan pituiksi. Ikään kuin niin kuin, jos se on niinku, ihan alussa tai ihan lopussa, kuten tähän se mulla jäi ihan lopussa se nauha, niin sit se ei niinku pyöri ollenkaan enää. Että, niin kuin, tosi erikoinen vika ja mä en todellakaan tiedä, miten sen saisi sais, tota, niin kaapata. Joten niin kuin, sitten tietysti voi käydä näin. Ei käy Westronille, ei käy ikinä tollaan. Don't worry, niin kuin, ne, on, ne on. Ne on vähän niinku mafioossoja, jotka on tota noin, niin made guys, että niitä ei, niitä ei saa kyllä back tollaan. Että tota niin pistetään tää nyt odottamaan parempia päiviä. Ehkä mä joskus koitan uudestaan, mutta niin kuin, vähän, kyllä mä nyt mielestäni aika hyvin koitin, koitin sitä kyllä pyöritellä edestäkin. Ja siis koitin useammalla nauhurilla, että jos joku ehdottaa sitä, niin siis se on koitettu kyllä. Ja sama tilanne oli siinä kaikissa, että ei se jaksa pitää sitä sinne niinku kuvarumpuun asti sitä. Kasetteja. ihan paskaa semmoinen. Kullatut kadut! Tässä on tää saksalainen näyttelijä, minkä nimen mä en ikinä muista. Kolme unelmaa, kaksi taistelijaa, yksi koston mahdollisuus. Nyrkkeilyelokuva ilmeisesti. Joo, joo. Tää on joku, tota noin, niin Joe Rothin äh, directed by, ja tota noin niin, Klaus-Maria Brandauer on tää. Ja Streets of Gold on alkuperäinen nimi sitten, joo. Eli tämä on ilmeisesti joku tämmönen Rocky Balboa jalanjäljissä ehkä tehty tämmönen joku leffa, missä nyrkkeilää jo tässäkö mahdollisuus pois syrjäkuvien baareista ja nuhjuista kulla kullatulle kaduille. Eli toisin sanoen vähän niin kuin tämmönen urheiluelokuva sitten ehkä tämä on sitten enemmänkin. En ole nähnyt, mutta edelleen kyllä pidän näistä hienoista Vestron Video Internationalin mustista kansista. Oho, ei parane paiskoon näitä. Hieno alkuperäinen kanssa. Ja hyvässä kunnossa oli tämä. Mitähän muuten joissain näistä on tämmönen hologrammi ja joissain ei. Mistä lienee kyse? Sitten jatketaan vielä urheiluaiheilla. Go for gold. Eli nyt ollaan selvästi jo, tässä ei puhuta enää mistään kostosta eikä mistään muustakaan. Katkera kilpajuoksu, jossa vain voitto merkitsee. Go for gold, vain voittaja muistetaan. Eli nyt on tämmönen joku yleisurheilufilmi. En kyllä, jos tää olisi, sanotaan vaikka, jos tää vaikka niinku Big Partnerin julkaisema leffa, niin varmasti niinku jo ihan niinku periaatteesta löysin sen paskaksi tuohon lattialle, mutta niinku, koska tämä on westron video ö, hieno julkaisu, niin se, se niinku heti nostaa tämän arvoa kyllä. Mutta niinku elokuva on varmaan just joku tämmöinen yleis siis urheiluelokuva, josta mä en niinku yleensä kauheasti pidä Rocky Balboan poikkeus. Ja tässä on tämä samanlainen tämmöinen Videomaailma 10 markkaa tarra sitten, että tätä on halvalla vuokrattu kyllä. Montakohan kertaa tämä on katsottu, en tiedä siis niinku... On Olisi hauska tietää kyllä, mutta se on semmoinen. Vain voittaja muistaa. Sitten vielä viimeinen kasetti, eikä suinkaan vähäisempi, ei todellakaan, vaan tässä kyseinen kasetti on ollut meikäläisellä pitkään hakusessa ja täällä on ollut ehdottomasti supersäkki kamaa, mutta ajattelin, koska tähän kasaantui niin hienosti tätä Vestronia, että tää on hieno Vestron saavutus, tää, tää viimeinen mikä tässä on. Ja kyseessä hän on semmonen elokuva, missä on Michael Sopkin. Ja se on Dinosaurus Laakson tuho. Ui, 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 ui. Dinosaurus Laakson tuho. Oi, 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 oi. Elikkä Massacre in the Dinosaur Wall Valley on tää nimi. Ja siis kyseessähän on italialainen. Ui, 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 leffa. Ja tota noin, niin tää on tämmönen vähän niinku Indiana Jones Vähän niinku goreisempi versio Indiana Jones-seikkailuista. Hieno kansi, tosi siisti kansi on tässä. Multa löytyy Blu-ray, mistä oli leikattu muuten se, se on brittiläinen Blu-ray, mistä on toi kukkotappelukohtaus leikattu alusta. Se multa löytyy hyllystä ennalta ja mä luulen, että tää on siis leikattu, tai siis... On kuullut, että tätä on leikattu, mutta nyt kun mä etin tätä videon varten tietoa, niin mä en mistään oikein saanut mitään faktatietoa siitä, että onko tää leikattu. Siis epäilisin, siis ihmettelisin todella paljon, jos tätä ei olisi leikattu, koska tää on kuitenkin sangen graafinen elokuva ja siis niin kuin taatusti niin kuin liian graafinen kyllä video julkaisus, koska nehän on leikannut myös muun muassa Chopping tota Mallia, mitä ne tota julkaisi, niin se oli leikattu. Niin miksi tää olisi säähtynyt sitten saksilta? Myös niinku Live and Die in LA oli leikattu ja muitakin on ollut sen leikkauksia. Niin tota noin, niin mä pidän sitä tosi epätodennäköisesti, että tää olisi säähtynyt Saksilta. Mun täytyy tarkastaa oikeasti tämä asia, mä vertailen sitä siihen, siihen brittiversioon. Tässä mä palaan sitten myöhemmin tässä ohjelmassa, niin palaan sitten tähän aiheeseen sitten myöhemmin. Mutta niinku vittu, uh -uh. Saatana siisti saatana siisti kasettia on ettinyt tätä kyllä niinku. Siis todella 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 kauan. Se tuli niinku vaihdossa mulle. Tätä ei niinku. Mä en oo ikinä nähnyt missään myynnissä. Enkä muuten oo niitä muitakaan Vestron vid videoita, mitä on hakusessa. Esimerkiksi Trolli, Goalies, Ilkeät pikkuperkeleet ja sitten tota toi Chopping Mall. ne on kaikki hakusessa, mutta niin kuin, nä, näitä ei Terrorvision. Näitä ei vaan niin kun, ei, ei, oikein niin kun millään tahdon liikkua yhtään missään. Että nämä, nämä tuli keräilijältä tämä kasa, kasa, ja tämä tuli toisesta osatteesta. Kiitos vaan kauheasti myyjille. Jos teillä on hei nurkissa Vestron video, niin tarjokkaa mulle ehdottomasti, meikäläinen on todella kiinnostunut. Joo. Tässä on tämä sample-teksti tässä dinosauruslaaksosta. Ja tässä jo mainitaan, että pidä varasi Indiana Jones, Kevin Hall on mies, joka tietää kuinka elämässä selvitään hengissä, kuinka aarteita sitä ja kuinka kauniit naiset hoidetaan ja kuinka sillä ohella se otetaan dinosauruslaakson salaisuus. Joo, No, Pitääpä verestää muistoja ja katsoa tämä leffa ja katsoa sitten, että mitä tästä on leikattu, jos jotain on leikattu. Yes. Oi, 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 tää käy päälle, tää kasa, perhana sentään, sen no joo, se oli siinä. Katsotaan, miten mä pistän näitä nyt. Ei vitsi, en mä viitti törmätä tähän, kun nämä on niin hienoja koteloita. En mä halua rikkoa näitä tällä kun yleensä mulla on tapana lyödä tuolla supersäkkifilmillä noita, noita, sitten paskaksi. Tai se kot, kaataa se, mutta niinku... eipä nyt tehdä sitä, sitä sitten. Joo. Mutta mikä voisi olla? Mikä siis voi olla? Supersäkki Mikä on niin niin tärkeä filmi, että se on tähän viimeis juustolaatikkoon viimeiseksi jätetty? Mikä se voisi olla? Orain. Oi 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 oi. Ai saatana, mikä harvinaisuus. Supersäkkien supersäkki, oi vittu mikä on herkku pala. Valavideo 1 2001 saapumiserä, siis perkele sentään niinku. Tää siis intin nää, kun nää tekee valan, sotilasvalan niinku ne on. Tää vala, se on oikein kuvattu sitten täällä alokaskauden tapahtumia Tur... Tupin ja Mars, ensimmäiset sulkeiset olivat varmasti ikimuistoiset. Jopa armeijassa voi olla hauskaa. Oi, oi, mikä harvinaisuus. Porilais 1 muistoja. 1 kautta 2001. Porilaismuistoja. Eli tää on joku Porin prikaatin, tota noin, niin sekö se on, joo. Ai vittu, mikä. Siis niinku, tää on varmasti, siis ei oo monella niinku, mä veikkaan, että, niinku, tätä ei ihan kuin muitamia kappaleita enää koko maailmassa jäljellä niinku siis. Hieno tämmönen tarrakin tässä niinku Porin prikaatin saapumiserä 1 kautta 2001 niinku siis niinku tää on niinku aivan mahtavaa tämmöstä niinku isänmaallista propagandaa ja tota noin niin tämmöstä justiin patriotismia ja warmongeringia parhaimmillaan. Siitä saatana joo. Vittu mitään tommosta paskaa, niinku mä kusetin niinku. Tää eihän mä nyt tämmöstä, <coughs> tietenkään niinku. Ei tää nyt voisi olla mitenkään, tiedätkö, niinku supersäkissä, niinku, tiedätkö, niinku se best of the best että, niin kuin, Tää oli, tää oli, tää oli niinku vissi, että niinku kuultaa. Älkää peljästykö. Mutta siis mennään nyt siihen oikeeseen, oikeeseen. Best of the best. Supersäkeistä supersäkein leffa. Ja se on... Ui, ui, nyt se tulee, nyt se tulee. Ui, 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 Mister No Legs. Mister No Legs, kyllä. Oi saatana, siinä se on. Poliisi hän haluaa hänet kynsiinsä, rikollisliiga haluaa hänet pois päiviltä, mutta kukaan ei uskalla kohdata häntä kasvoista, kasvoista kasvoihin. Uskomaton Mister Nolex. Varo joutumasta hänen tiellä. Kom inte i vägen för honom, hans lärdik i stykken. Eli Videomark AB, Marian video julkaisu tästä niin kuin, hienosta elokuvasta Mr. Nolex. Eli tässä on tämmönen tämmönen tota, invalidi, jolla ei ole jalkoja, jolla on, mutta sillä on taas pyörätuoli, missä on niin kuin, vitusti aseita. Ja se osaa myös tämä pyörätuolissa oleva henkilö osaa myös tota, karateita varsin hyvin. Tämä on niin kuin, kova leffa. Saatanaan kova ja siis niin kuin, todella harvinainen, harvinainen leffa. Ja tämän. Siis en ole ikinä nähnyt myynnissä aikaisemmin tätä. Tämä tuli Terolta, vaan se näkyy muuten on DVD-rippi tästä. Tuli vaihdossa ja tota noin niin, niin öö, miten piti sanoa? Niin, siis tuli vaihdossa ja siis en ole ikinä nähnyt missään Se on varmaan niinku just tää todella typerä nimi, Mr. Nolex, todella typerä idea, pyörä tuli kylvää kuolemaa. Niin missä se, eikö se tässä? Huumeosalla työskentelevä poliisi Andyn sisär löytyy kuulana hämäräperistä olosuhteissa. Juttua tutkiessa Andy törmää yhä uudelleen vaarallisen jalattamaan miehen, jonka pyörätuoli kylvää kuolemaan. niin kuin siis typerä nimi, typerä nimi, typerä nimi, typerä idea ja niin hauska eksploitaatioelokuva. Se tekee ehkä tästä niin kuin Niinku tosi harvinaisen ja siis sellainen, että niin kuin ihmiset ei halua luopua siitä. Mutta sitten kävi flaksi ja tätä, tätä video varten niin kuin ostin myös VHS-versio. Eli siis tämähän oli Betamax-versio kyllä. Todella harvinainen, mutta vielä harvinaisempi taitaa olla tämä beta. Ei VHS-versio tästä Mr. Nolexista. Vittu mä oon kyllä tyhmä, että siis ostin tämän saman filmin kyllä niin kuin kaksi kertaa. Mutta pakkohan se oli nyt sitten hoitaa, kun tuo harvinaisten vhs, VHS betamax palsta. Facebookissa tuli sitten tämä VHS vastaa, että siitä jouduin huutaan sen 50 sitten, mutta onneksi, onneksi kilpakumppani ei sitten lähtenyt nokittaa. En mäkään nyt olisi kauhean pitkälle mennyt, mutta piti tämä nyt hoitaa niin kuin, tiedätkö, hyllyyn sitten vhs näkin, koska niin kuin, on kyseessä on niin loistava ja harvinainen leffa. Vittu, Mr. Nole, tupla kappaleet siitä, saatana, repikää siitä. Ai ai, se on kyllä semmoista, niin kuin, ei, ei tavalliset kuolevaiset, ei kyllä niin kuin, pysty muuta kuin unelmoimaan tästä herkku, herkkupalleroista. Nämä kannet on siis ihan Identiset, kyllä, Betamax ja VHS-versioissa, että niin kuin ainoastaan niin kuin sisällöstä se huomaa, että niin kuin, tämä on kumpi versio on, on sitten kyseessä. Kyllä. Hyvä leffa. Tämä muuten oli, se piti vielä sanoa, että tämä suomalainen VHS-kasetti on sitten, se oli leikattu. että Siis yllättävää kyllä, että niin kuin jostain syystä niin kuin, siinä on ainakin se kohtaus, mistä Mr. Nolex tota, niin heittää heittotähdellä yhtä äijää uima-altaalla kurkkuun, niinku se oli leikattu kokonaan se kohtaus pois, mutta niinku Siis niinku mistä, mistä siis niin kuin, ei toi ei, siis niinku luulisin, että tohon aikaan ei ees osattu leikata filmejä, mutta niinku kenties ne on varmaan saanut, tää on ruotsalainen julkaisija, ehkä tää masteri on tullut Ruotsista sitten ja siellä on, se on ollut valmiina leikattuna, niin niin sitten se on sitten levitetty tää sama Suomeen sitten, joo. Joo, kyllä, se on hieno, hieno filmi ja toivottavasti nautitte ja toivottavasti tämä oli kaiken sen arvoista, kaiken näiden tun, tuntien arvoista, mitä näiden on uudastettu näiden kasettien, kasettien keskellä sitten. Kyllä on käyty tuntikausia kasettia läpi ja on käyty varmaan tuhansia, niin kuin reilusti pari tuhatta kasettia on näistä niin kuin laatikoista sitten käyty läpi. Että tämä on ollut kyllä aika, aika setti, mutta niin kuin sanottu, ei tämä tähän loppu vaikka laatikot loppuu, mutta aina tulee lisää laatikoita ja niistä tullaan niin käsittelemään niitäkin. Ja niitten tulee sitten uutta ohjelmistoa tule, tulossa sitten, että muistakaa tilata kanavaa ja muistakaa kommentoida ja jakaa videoita ja käykää siellä videospace.fi katsomassa näitä kaikkia filmejä, mitä mä sinne skannailen kyllä, sieltä ne kaikki löytyy ai saakeli kiitoksia katsojalle katsojille, kaikille teille ja ensi viikolla sitten tota noin, niin pelataan livenä vähän settiä, tulkaa katsomaan ja tota noin, niin si siihen, sitten mennessä, niin sitä odotellessa sitten tässä täytyy sanoa, että kulkaa kippis ja kulaus, morjens!